Moi, mä oon Korhosen Antti ja meidän yritys on Liveto. Me ollaan tultu tänne Kielon toimitiloihin kesällä 2024 ja pakko myöntää, että ollaan oltu kyllä todella tyytyväisiä. Me ollaan pitkään haluttu olla tässä Suomen ja Jyväskylän tapahtumien ytimessä, eli tässä Lutakossa, ja nythän me ollaan ihan tässä Lutakon kannen vieressä. Meille tosi paljon arvoa tuottaa täällä Kielossa myös se, että nytkin me ollaan täällä Vasikkasaaren neuvottelutilassa, kautta saunatilassa, niin täällä talossa on paljon erilaisia tämmöisiä tiloja, mitä me voidaan vuokrata meidän tarpeen mukaan. Meillä on porukkaa ympäri Suomen ja itse asiassa Espanjaa myöten, niin kun porukka tulee käymään täällä Jyväskylässä, me voidaan esimerkiksi ottaa päiväksi käyttöön tämmöinen isompi neuvottelutila, tai jos halutaan järjestää vaikka virkistyspäivä, niin meillä on myös tämmöisiä tiloja suoraan meidän yläkerrassa saatavilla. Todellisuudessa meidänkin arkihan on sitä, että istutaan tietokoneella ja tuitetaan näyttöpäätteitä, tehdään paljon kognitiivista työtä, niin kyllähän tämä sijainti ja nämä maisemat, mitä me nähdään meidän toimiston ikkunoista, niin lisää ehdottomasti meidän työssä viihtyvyyttä ja varmasti myös tuo tämmöistä kognitiivista inspiraatiota siihen ajatustyöhön. Meilläkin kun arjessa kiirettä piisaa, niin myös nämä Kielon oheispalveluthan meille todella paljon arvoa ja työn helppoutta luovia. Meilläkin kun on asiakkaita ympäri Suomen, niin meidän on helppo lähettää esimerkiksi meidän lukijalaitteistoa tai kassajärjestelmiä suoraan tästä meidän AL-palvelun kautta. Me ei tarvitse itse lähteä postiin niitä viemään. Myös samalla kaikki meidän vierat, jotka tulee tänne paikan päälle, voi ilmoittautua tähän ja sitten tulee tosi hyvä ja ammattimainen fiilis meille ja myös sinne vieraille. Sitten meillä on myös tämmöisiä erilaisia neukkarikoppeja ja muita ympäri taloa saatavilla, jos meillä toimistotilat rupeaa itsellä käymään ahtaaksi, jos kaikki on vaikka paikan päällä yhtenä päivänä. Jos sä etsit uusia toimitiloja tai kaipaat vaan vaihtelua sun toimistoarkeen, niin mä voin ainakin lämpimästi suositella Kielon palveluita meidän kaltaisille kasvuyhtiöille tai miksei myös kaikille muillekin yrityksille ja toimijoille.